Suomen valtion taloustilanne on todella aika vakava. Jos me ei saada työllisyysastetta nousuun, meillä ei ole jatkossa varaa laadukkaaseen koulutukseen, laadukkaaseen terveydenhoitoon ja kohtuulliseen sosiaaliturvaan. Vastustetaan näitä hallituksen osaa työelämäkirjauksista ja uudesta lainsäädännöstä. Olisi tärkeää huomata se, että lainsäädännöllä vaikutetaan pitkäaikaisesti suomalaiseen työelämään, ja sen takia ne vetoomukset siitä, että juuri nyt on huono taloudellinen tilanne eikä saa lakkoilla näiden puolesta, niin on hyvin ontuvia eikä ollenkaan perusteltuja, koska nämä vaikutuksetkin tulee olemaan vuosikymmenen mittaisia. Minkä on vaatimuksemme hallitukselle? Stop, stop, stop! Ja milloin? Nyt!